Hyvää iltaa, hyvät musiikin ystävät, ja tervetuloa Karuselliin, joka itse asiassa pyörähti vauhtia jo tuolla viime keväänä Itämeren laineella, jossa alkukilpailut laulettiin. Ja näihin kahteen elokuiseen semifinaalierään on selvinnyt sitten yhteensä 24 nuorta taiteilijaa, joista 12 laulaa tässä toisessa erässä. Ja heitä säestää aivan oikea orkesteri, Aku Toivosen johtama Finlanders. Maan mainio monipuolinen svengaava orkesteri. Ja tuomariston puhetta johtaa pianotaiteilija Meri Louhos. Ja jäseninä ovat monitaitoinen tuhansien levyjen mies, muusikko Martti Metsäketo. Ja Titin Allen kanssa Suomen lapsia laulattava Riitta Korpela. Ja muusikon taustan omaava Siljalainen myyntipäällikkö Esa Marttinen. Ja tuli sieluinen kansanmusiikin puolesta puhuja lehtori Eeva-Leena Sarjola. Ja tuomariston sihteerinä on Auravihteen ihana Tea Nurmi. Ja tuttu on ensimmäinen laulu, mutta tuttu on myös sen esittäjä, todellinen Tenava-tähti ja karuselikonkari Maruška Lindeman Nuutajärveltä. Hymyhuulet sukon saavat, hymyhuulet huomataan. Hymyhuulet parin löytävät ja palat vannotaan. Onnen apilaa et kaipaa, se tuskin tehoaa. Kun hymyhuulet sulla on, niin ollaan kyllä saat. Hymyhuulet sukon saavat, hymyhuulet huomataan. Hymyhuulet parin löytävät ja palat vannotaan. Onnen apilaa en kaipaa, pojat menkö menojaan. Kun hymyhuulet mulla on, niin tullaan kyllä saa. Hymyhuulet sukon saavat, hymyhuulet huomataan. Onnen apilaa en kaipaa, pojat menkö menojaan. Kun hymyhuulet mulla on, niin kullan kyllä saan. Jaakko Ryhänen on tehnyt ystävän laulusta uskottavan, miehekkään, herkän tulkinnan. Katsotaanpa, minkälaiseen herkkyyteen yltää Alajärven poika Tommi Niskala. Mistä tunnet sä ystävän? Onko oikea sulle hän? Anna meren se selvittää. Thank you.
itse ystävän, onko oikea sulle hän? Anna tunturin selvittää, kuka viereesi jää. Kun on kaukana kaikki muut, ja kun päättyvät pitkos puut, kuka rinnallas ruikuttaa, takaisin mennä saa. Ystävän, onko oikea sulle hän? Ajat ankeimmat selvittää, kuka viereesi jää. Kun on sinulla vaikeaa ja kun tarvitset auttajaa, silloin ystävyys Uudesta kaupungista tuolta professori Aulis Sallisen ja iskemäsäveltäjä Usko Kempin synnyn seudulta on kotoisin seuraava solistimme. Ja hän on myöskin valinnut kilpailukappaleekseen sen kaikkein suosituimman sävelmän tässä karuselikisassa. Kerrostalon rockibändin talonmiehen vaativassa luonne roolissa jatkaa Kari ja solistiksi asettuu Kristiina Karhu. Hauskaa, kun saa mielin määrin
tämä seuraava laulu kuultiin jo viikko sitten, mutta mikäs hyvän tarinan, niin hyvän kuin Meksikon pikajunan tarinan kuuntelee sujuvasti kerran viikossa, varsinkin kun esittäjänä on nurmeslainen reissumies Mikko Gustafsson. Kiva, rikastuttava sivujuonne on se, että pääsee tutustumaan ihan uusiin suomalaisiin lasten nimiin. Siis valtava on se luovuus ja kekseliäisyys, mitä vanhemmat ovat käyttäneet miettiessään omille lapsilleen nimiä. Seuraavakin laulaja, joka on kotoisin muuten Järvenpäästä ja laulaa Tuulen väreistä, on nimeltään Miinu-Liisa Moilanen. Olen nolla, elämä ja henki on sisällä.
yhdessä teitä. Ja maista marjat maan ja auringon. Voit kieriskellä rikkauksissa aina. Huomaat sen, mikä niiden arvo on. On veljiäni sade sekä tuuli. Ja ystäväni luodut metsien. On kaikki täällä yhteydessä kaikkeen. Joka tietä elämän käy kulkien. Kilpailija tulee sitä Lieksasta päin ja itse Pankakosken Pavarotti Timo Turunen on hänet valmentanut laulamaan tämän pienen ystävän. Lieneekö kyseessä sitten Pankakosken Plasito? Sami Ehrukainen. Bye.
hyvät ystävät, me jatkamme ihan suomalaisella linjalla. Toivo Kärki, Reino Helismaa ovat tekijäpari sävelmällä Koivu ja sydän, ja sen laulaa meille Iina Ylimalmi tuolta Hämeenlinnasta. Tyytyväinen Santeri on kohonnut myös yhdeksi karuselli-suosikiksi. Sen laulaa meille nyt vääksyläinen, tuttu jo viime vuodelta, Kristian Ristkari. Tyytyväinen.
sammakkoa naurattaa. Lätäkön reunallaan laulattaa. Suihkun ilmaisen ottaa iloiten. Näin on tyytyväinen. Molemmat kengät väärissä jaloissa. Mittatilaus laulussa oli vauhtia, mutta nyt mennään hiljaa kauhavalaisen Hanna-Riina Hakalan myötä. Lampaitansalla
Upeasti lauluvat lapset, mutta kyllä täytyy myös ihastella noita lukemattomia sävyjä, joita tämä 7-henkinen Finlandes-yhtye saa mahtumaan yhteen pieneen sävelmään. Hienoa. Ja Lahden Lotilan musiikkiluokkien virallinen edustaja tässä toisessa karuselivälierässä on Jenna Koskeniemi. Hei muumi! Tai jotain sinne päin. Välierän päättää soittaja tyttö, joka laulaa soittaja pojan ja soittaakin. Oululainen Soili Sirmiö. Hei poika hoi, miksi soittossi ei soi? Miksi näin harmonikka yksin olla voi? Nasta se maasta, nyt toiset kilpaa haasta. Laulusi kauniita. Soita, muut soita lasi voita.
Hyvät ystävät, nyt on jännä hetki, mutta toki myös aika kurjaa, kun nimittäin 4 vain pääsee jatkoon. Toivotamme kovasti onnea niille 8, jotka lähtevät ilahduttamaan ympäri Suomen omia yleisöjään. Ja toki onnea myös niille 4, jotka nähdään viikon kuluttua finaalissa. Ja heidän nimensä ovat täällä kirjekuoressa. Teija tuo sen minulle. Kiitoksia. Finaalissa nähdään muun muassa Nurmeksen Mikko Gustafsson, Meksikon pikajunineen. Niin myös Iina Ylimalmi, Koivu ja sydän, laulanut tyttö Hämeenlinnasta. Ja finaalissa mennään myöskin ihan hiljaa, Hanna-Riina Hakala, Kauhava. Ja 4. lähtee Hei Muumi, Jenna Koskenniemi Lahdesta. Niin hyvät katsojat, arvoisa innostunut yleisö täällä studiossa. Viikon kuluttua tavataan suorassa lähetyksessä suuressa finaalissa Tampere-talolla. Siihen asti, hei!